Mä oon nyt viikon varjostanut tätä yhtä tyyppiä. Joka menee vähän takainen tyyppi se on käynyt. Se on pelottaa. YouTubessa. Ihan kun mä en olis yksin. Tää on mun paras kaveri. Käykää hitto toi tyyppi. Nyt joku viikon varjostanut tätä yhtä tyyppiä. Tää on mun paras kaveri. Se on täällä YouTubessa. Käykää se on. Mua pelottaa. Se on joku Nikenako. Ihan kun mä en olis yksin. Okei. Tää on mun paras kaveri. Sen nimi on Mähön. Mähönen ei juo paljon. Ei se juo. Se on absoluuttisesti. Se on ennen jaloa. Kuka toi? Mua pelottaa. Mitä se niinku toi YouTubessa? Kun mä tunnen. Luulis Joku mä. ehkä Tässä vainoaa ja makoilee mua. Niin.